Moro! Tässä videossa, mä en ole tehnyt pitkään aikaa videoa. Tässä videossa mä pelaan Fortnitea. Mä pelaan ihan normaali peli. Mä pelaan Switchillä. Tää on siis ihan autokuvaus. Sori jos mun kamera kaatuu tai jotain tällaista. Tää on vasta tällainen testivideo. No, tässä videossa mä pelaan siis pari matsia Forttia, riippuu et kui pitkä tästä videosta tulee. Mä haluan tästä tulee vähän niinku tällainen Fortti kaikki kanava. Vähän niinku sellainen, en mä tiedä, sellainen kanava, missä voi ottaa Fortnitea vähän silleen tälleen. Nyt ei pitäisi näkyttää mitään Fortnite. Tää video kun tää on täällä, niin mä pelaan kakkosta. Mä vedän siis normipelin. Kommentoikaa johonkin mun videoihin, että tässä on joku juttu, että tähän ei tule ikinä kommentteihin näihin videoihin. Mä voin tehdä erikseen joku video, mistä kirjoitatte, että mitä Fortnite-haasteet mä vedän, jos vaikka pumppuhaaste, random pickaxe-haaste, tietty-aika luutata haaste, mut siis silleen, että voitte valita. Tässä kestää vähän alkuun tässä, kun tää ei... Mä en sit mikään hyvää pelaa Forttia. Ja sit mä pelaan Battle Royale. Taikako tää musa. Se on hyvä. Mä en voi tälle mitään. Se niin, että mun ääni on vähän outo, niin mä oon soovan päällä ja mä oon kipeä pikkasen. Siis Forttia me pelataan tänään. Battle Royale. Tossa on mun nimi. Tossa näkyy addetkeen, haluatko? Arvoa kannalla. Pari kaveri pelaa. Noniin, yksi peli. Bravely, sori. Sitten mä voin pelaa, mä teen erilaisia pelivideoita. Tästä tulee vähän tällainen pelikanava. Ja sitten mä nyt tulee myös futista ja tälleen. Tää on niinku tällainen mun kanava, että mä laittelen tänne jotain. Vitsi, mä vasta nopea peli. Wow! Sori jos mulla ei oikeesti näyttää, siis mulla on aika outo setting. Mutta että mulla näkyy aika oudosti tää. Orsi heti mä oon dropoilla koneeksi. No niin, nyt ehkä on vähän parempi. En tiedä. Ehkä... Oota, itse mä laitan tohon takas. Noniin, nyt mä pelaan. Mä ländään. Saltin Frinkolu. Jos tästä ekasta pelistä tulee aika lyhyt, kun mä en oo niin hyvä pelaa, niin jos tää pelistä tulee lyhyt, niin mä mennään heti uuteen matsiin. Jos mä päästän top 50, niin voidaan sanoa. Siis mä lupaan, että mä en oo niin hyvä pelaa. Ja älkää ihmettelekö. Välillä mä pelaan ihan hyvin. Mut siis mä ländään usein näissä Salty Springsia. Tai sitten mä oon kattonut noitten Suomi Fortnite-tubettajien noita, että mikä on niinku paras ländi täällä Chapter 2 remixillä. Niin silleen mä laitan. Sit mä usein ländään tohon siniseen taloon. Sit mä ländään myös välin ringiin tai jahtiin.
Mutta ehkä mä enitellen tehdä, että no nyt tulee pari tyyppiä vielä ainakin. Sori jos mun hengitys kuuluu. Mulla on vaikea asenta pelaa, että älä ihmettä jos kuolla. Ja mulla on vähän outo pelitapa, että sillä mä kerään. Vitsi, mulla on tällainen juttu, että mulla liikkuu. Tälleen tistää. On sit ihan tosi en niin hyvä pelaa. Tuk. Ja sit kommentoikaa niitä haasteita, mitä te Heisportis. Tähänkin on vähän outo, kato nyt. No niin, nyt se loppu. Ei loppunutkaan. Tuolla mä heistää. Vies, kyllä mä menen. Mä saatan kuolla tässä heti. Naps. Yes, come on! Suoraan päässä 170. No niin, come on! Koulussa yksi mun kaveri sanoi, että se tulee vaan kesken pelissä naippaa mua suoraan päähän. Muuta ligit toi on se läpäällä. Älä aina vaan rakenna. Naps suoraan päähän. Pöllitään auto. Kalli! Pöllitti tää auto ja lähdettiin vetää. 3 tappoa, naps. Se oli kun mä ääni meni ihan tolle. Mä olin niin normaalia. Sori mä vähän poraa. Naps! Sori, se oli copyright, että mä olin huono pelaa. Nyt kyllä napsuu. Neljä tappoa. Sori, tää näyttää niin huonot, kun mä vaan poraan täällä. Tossa on tyyppi. Naps! Källi! Mun juma tactical. Pitäisikö vaihtaa? Joo, kyllä mä vaan. Ei kun vitsi, mä leftaan toi ihan just. Se on ihan lovi. Naps! No niin, level upi. Come on, level 40. No niin, nyt mä hoida kumalla pitäis. Niin, molemmat. Mä tiedän, siis sori, mä vähän toi pois ainakin. Vitsi, mulla on joku liikeongelma. En mä tiedä, pistä mun kummimalla pois. Molemmat on niin hyviä. Mun on pakko pitää molemmat. Mä oon bursti. Sori, mä en raksaa, koska mä en halua minkä rakentajatyyppi. Ei vitsi, mä toivottavasti näette mun noin tavot. Koska mulla oli aika huonosti tää mun... Sori, että mä pelaan täällä Switchillä, kun on tää pieni. Mä oon vaan niin amatööri oikein. Eikö ollut täällä mukaisesti? Kuusi dragia kamoa. Piti vaan tarkistaa, että näkyy kameralle. Tuossa on tyyppi. Nyt mä kuolen. Mä en tiedä mitä toi tekee. Mä oon ihan chillistä oikeesti. Naps.
Siis mä tajun, mä vedin legit niinku tahalleen noin ohi. Siis mä pelasin äsken, näittekö te niinku, kuin huonosti mä pelasin? Siis mä missasin niinku suoraan, kirjaimellisesti suoraan sitä, suoraan niinku ohi. Kirjaimellisesti. Mä olin niinku 5 senttiä, mä olisin voinut niinku pikaksaa legit sen. No nyt on 50, ei tuu uutta peliä. Tuolla mähistää. Mennään poraan. Nyt rynkytetään. Se on aika lovi. Yes. Victory Crown. Sori kun mulla on tää liikeongelma. Siis sori oikeesti mä oon nimi. Toinen tyyppi. Hila. Onks se tässä näin lähellä? Missä on? Missä on? On se alapuolella. On se sisällä. Se etsii mua. Siitä niin. Siis sori, mä oon ihan huono pää, mä ymmärrän. Vaikka pelataan noita. Tää oli tosi outo. Mä ymmärrän, että mulla pelitavat on outoja. 9 tappoa. Kyllä napsuu. Tää vedetään vaan default. Sori, mulle ei... Siis mä lupaan, että mä oon niin huono. Tuolla. Tuolla. Mitä takankin oli? Nyt me lähden tohon. Nyt rynkytetään. Äijä Dogbolt. Nää menee niin kaikki. Nää menee kaikki Dogbolttiin. Vitsi otti helikopteri. Mä niin tulen kuolee täällä Dogboltissa. Mä kuolen GG. Ei karku, mä oon niin lovi. Mä sanoin, mä oon huono pelaa. Ei, mä liikit pääsin. Come on. Mä oon niin lovi oikeesti. Mä en tiedä, miksi mä menin tonne. Toi tyhmä ratkaisu. Mä tarvii oikeesti hiiliä. Mä oon joku 21. Ei mikä. Et sä jaksa tänne tulee joku. Yes, come on. Vamos. Senkin näki mun tappeli. Mä oon ihan saamarin huono. Mä en ymmärrä oikeesti, miten mä oon niin näin pitkällä. 10 tappoa, 26 jäljellä. No niin. Joko. Mä ymmärrän, mä oon ihan surkea siis pelaa. Anteeksi, kun mä sanon koko ajan silleen, mä oon huono pelaa siis. Ja tää pelihän on ihan hyvin mennyt siis. Mut mä hiileä kyllä tarvitsisin ihan kivasti. Please Frensilo. For me. Please sano tässä talossa.
Pasi. Eiku, sori, mä sanoin taas Pasiksi. Mä oon niin hölmö. Sitten siis tää joku kuinka paljon mua sattuu. No niin, 11 tappoa. Tää bandage. Se tuolkin mähistää, joka paikassa mähistää nykyään. Yes. Miksi mun takanakin on tyyppi? Me hoitelee, eikä se on niin varma. Yes. Medkitti. Sori, mä lupaan, että mulla on ihan sairautas pelityyli. No niin, onko se edelleen täällä? Jes, se on. Come on! 14 tappoa, kukaan ei pysäytä meitä. Jos mä sanon noin, niin usein mulle tulee karma. Missä näistä? Tuolla taistellaan. Kohta tulee alue. Ehkä mä en lähde tonne. Ehkä en lähde. Tai itse asiassa mä enkin lähde. Se onkin loppufaitit. 14 tappoa. Kyllä mä itse asiassa ihan ok on. Tän tyyppi. Eikä tunnu missään. Niin. Oisin luullut, että vähän tuntuu. Sori, mä rakennan näin uudesti. Mä en tiedä, miksi mä sanon koko ajan sori. Eikä kun se meidän on niin kokenut pelaaja. Asu. Entäs tuntuu? Jumalation. Vitsi poraa mua. GG, kuolin. GG, 8 ja ihan ok. Se oli niin lovi, miten mä... Okei, kiitos kun katsoitte tämän videon. Ja jos katsoitte tänne asti, niin 8. Moro.